Me ollaan tehty sähköisiä palautteenkerron ratkaisuja vuodesta 1997 ja toiminta tässä nykymuodossa käynnistyi. Tehtiin MTV3 vaalikoneet, on 5 perättäiset vaalit. Joka kerta Suomen suosituin vaalikone. Kävijämäärät on ollut yli 1 miljoona joka kerta. Ja tutkimusten mukaan joka 6 tekee äänestyspäätöksen suoraan vaalikonetuloksen perusteella. Tehtiin Ilta-Sanomille hauvakone, jossa 2 miljoonaa suomalaista on käynyt etsiä itselleen koiraa. Ja tulokset on vaikuttanut suoraan Suomen koirakantaan. Tehtiin Suosikille ammattivalintatesti. Sitä käytti 600 000 suomalaista 1 viikon aikana. Sen markkinointibudjetti oli 0. Ja sosiaalinen media on noussut hyvin merkittävään rooliin. Näin se on monien vaiheiden kautta syntynyt sähköinen myyntimies. Sitten on ollut sadoille asiakkaille ja miljoonille käyttäjille valtavasti työtä. Me toimitaan kaikki meidän ratkaisut palveluna. Sisältää ylläpidon, asiakaspalvelun ja koulutuksen. Ollaan täysin suomalainen yritys. Ollaan kasvettu kannattavasti 40% joka vuosi viimeiset 6 vuotta. Nyt haetaan vahvaa kansainvälistymistä ja meillä on patentti USAssa. Meillä on henkilöstöä 25, keski-ikä 30 vuotta. Meillä on strategia vuosien saatossa tiivistynyt muutamaa sanaa. Asiakkaille menestystarinoita ja henkilöstölle hyvä fiilis. Kaikki lähtee siitä, että meillä on yhdessä rakennettu tämmönen Zefin moottori. Ja se moottori ensimmäinen osa Fight Clubi tarkoittaa sitä, että siinä seurataan, että nukutaan riittävästi, syö monipuolisesti, että työ on mielenkiintoista ja jännittävää ja urheillaan kaikki 5 tuntia viikossa. Ja kun tämmöiset perusasiat on kunnossa, voi olettaa, että nämä muut vaiheet, eli myynti, palvelu ja tuotekehitys, että ne myös pelaa. Jokainen prosessi on mallinnettu selkeänä lukuina, niitä on helppo mitata. Ja me ollaan kaikki allekirjoitettu tää paperi ja sitä kautta meillä on tämmönen soturisormus sormessa. Soturisormus sormessa. Nyt kun haetaan vahvaa kansainvälistymistä, ymmärretään se, että meidän pitää saada koko maailmaa kiinnostavia sovelluksia. 2 ollaan rakentamassa, toinen niistä on
maalis-huhtikuussa ensi vuonna tulevat Egyptin presidenttivaalit. Eli sinne ollaan paikallisen ministeriön ja paikallisten mediatalojen kanssa rakentamassa vaalikonetta. Meidän tärkein tavoite ensi vuodelle on rakentaa Amerikan presidenttivaalikone. Ja siihen etsitään vahvaa mediatalokumppania ja kaikkein paras olisi Facebook. Ja tavoitteena meillä on se, että sille tulisi kymmeniä, jopa 100 miljoonaa käyttäjää. Yes.